Hyvääpä hyvää jokaiselle. Joo, aurinko vaan paistelee ja tuolla vaikka todistekin ihan ja tälleen. Ja takapihaa, niin vittu pitää kokea vaikka semmoista, että onko talon mies pensarolle, kun jos on, niin leikataan normikko samalla ja. Tälleen. Tolleen polleen. Joo. Entä että näkö on saunassa, mikä huomenna on suikussa ja... Joo, näin pois päin. Mutta palataan me tätä iäri ja minä toivotan kaikille oikein mukavaa iltapäivän jatkoa. Morjens!